Hei kaikki teille kaikille. Mun nimi on Daniel Vuorosanta ja mä oon tehnyt maailman ennätyksen Minecraftissa. Eniten tauluja maailmassa. Voi vaikka näyttää, todistaa. Laitan tosta taulun päälle. Sitten. Oho, nyt meni. Painan tosta. Sitten kun mä menen tohon, tulee eniten maailmassa on saavutettu. Sitten mennään vielä toiselle puolelle. Ei ole kaikki vielä niin. Kattokaas tämä. Wow. Minä tein maailman ennätyksen. Juu.